Sitten varmasti montaa kiinnostava projekti, eli nyt ei suinkaan tehdä niin kuin kaikkea periaatteessa, eli tehdään valoasennuksia, äänieristystä ja stereoasennusta. Eetua helpottaakseni laitan vähän hiljemmalle. Ja nyt tuli pahkon herraimallin purkusarja, mutta se ei ole videoaihe, eli ML Mercedes. Ja tähän kävi juuri hakemassa herraimallin laaserin lisävalon, joka asennetaan tuohon upotuksena, puskuri irti. Sitten löräytetään siinä, että tämmönen pitäisi olla itselläkin Mersussa. Tai sitten vaihda omasta Mersusta tähän raadon. No joo. Se lyödään tuohon. Sitten tämmösiä tyylikkäitä Polarin työvaloja lyödään 4 kappaletta. 2 eteen, 2 taakse. Sitten tämmönen, mikä tää nyt onkaan. Majakkapaketti vai mikä on. Se tulee tuohon. Ja sitten stereopuolesta. Tänne lähdin tekemään muottia, että tosta noin on tehty muotti, mikä oli täällä. Niin se tulee tänne. Riittävän paksu. Ja 8-tuumaselle ensimmäistä kertaa hippo 8 R. Se lyödään sinne. Ja sille vahvistin tulee olemaan täällä tilassa. Tulee toi Primosaaren 3200.1. Sitten Helixin Despi ja erillissarja, kun mennään herraamalle linjalla, niin tulee toi PX1900.4 ja Aluma. Midi tulee vakiopaikalle ja diskantti tulee yllättäen tuntiteys. Diskantit tulee sinne A-pilareihin, eli tonne, jos täällä on ryypätty. Tulee tonne noin. Soitin vaihtuu. Eli tähän tuli nyt audio-ohjelman semmonen kitti, mitä katsotaan aivan kohta. Rattipurkki sarjalla. Ja sitten laitetaan se Helixin URC3 johonkin tänne näppärästi. Täällä on asiallisia kääntökortteja. Ja eristyshommista niin iridiumi, vibrobarrieri, ovet ja kontti. Olikohan sinne aivan kaikki. Eli valoasennuksia, stereo ja äänieristys. Midithän pitää tehdä sitten sovittelua tonne. Katsotaan kohta, kun noi purkaantuu. Ja sitten samalla purkaa noin. Niin päästään kiinni tänne. Ja disepudit tulee ihan mattamustalla. Siinä taisi olla kaikki. Siis paljon hommaa yhdelle viikolle. Nyt tullaan keskiviikossa. Päästään tekemään. Aika hoppuu. Katsotaan kohta, kun on purkaantunut. Käydään kohta vähän läpi, mitä tähän tuli lisää, mutta sanotaan näin, että homma eskaloituu aika hyvin siitä, mitä piti tehdä. Taas tehdä tuo. Nosturi jalkaa, hyvä kameratelin. Paljon on tapahtunut tässä välissä. Eli kontti tuli vedettyä nyt. Iridiumi, vibrobarrier, kirvesmies. Ei tosta sen enempää. Sanotaanko näin, että särmäjä on lomalla. Että ei päässyt tekemään ihan vimosen päälle akkupantaa, mutta se pysyy. Eli vahvistinräkki on pullettu sinne 4 M6 pultilla. Ja tässä on nyt vahvistin politiikka ja näin ne tulee asettumaan about. Jakoblokki on siellä, maapaikat on tuolla. Akulle on maa, tuossa lähtee lussa tonne. Ja sitten tuolta toiselta akulta tulee sitten lussa tohon taas. Ja sulakkeet totta kai väliin. Tuolta virtapolitiikka näille 4 palikalle. Kotelo tuli tosiaan verhoiltua. Se on siinä, subi on siinä. Just laittelin subin kaapeleita. Eli tupla 2 puokit
lähtee subille. Se saadaan ihan tuolta pikaa tonne. Edestä on vedetty nyt kaapelit kivasti. Eli RCA heräte. Sitten mä oon tälleen 1,5 neliöinen on diskantin ja 2,5 on midin. On helppo katsoa siitä. Ja samaten tää puoli ja heliksin kake menee sinne. Toi teipataan loppuun ja sitten täällä on midin piuhat herkuteltu. Ja sit tuli laitettu tää soitinpaneeli tähän tyyliin. Se on siihen ruuvattu. Ja sit tuli tehty tää valopaneeli. Eli tästä lähtee laaseri päälle. Tuosta lähtee majakka katolta. Sit etutyövalot ja takatyövalot. Ja sit toi Helixin URC3 on liimattu tonne kans. Sekä jännite näyttö. Niin tosta tuli oikein näppärä. Eli todennäköisesti tää tulee olemaan master volume. Eli se on tuolla ja sitten tää ohjaa supparia. Ja modeekin pääsee painamaan. Tuo on niinku näppärä tapa saada niinku tommonen jemma-asennus, jos miettii, että haluaa johonkin siististi monttaa sen. Kun taas se kake on johonkin vaan ruuvattu. Mut joo, se tulee huomenna tuohon virtoihin. Ja sitten tuo rattipurkkisarja. Se on täällä. Antenniadapteri, liidit, kaikki paikallaan. Näin. Eli tänne tulee siis totta kai vielä paljon piuhaa näille napeille sun muuta. Ja näyttöhän herää sitten, kun soitin herää normaalisti. Nyt katsotaan, onko kärpänen? Oliko kärpänen? Täällä on kärpänen. Sisu. Niin, ja sitten ollaan lauantaissa. Elikkä tilannehan jäi eilen tähän. Nyt saadaan toi suppari kytkettyä ritillä paikalleen. Sitten kaikki kabelskat tonne paikoilleensa, virrat. Ja sitten pitää vetää vielä päävirta tonne toiselle akulle. On päävirta ja päävirta. Mutta täältä jostain tuli 5-5. Tonnehan tuli tosiaan ammuttu vetoniitit, eli tää orkkis. Liuska, nyt on huono valo, niin se tulee tänne päin ja se painaa sitten taas ton sitä vastaan. Eli se pitää sen paikalle ja se on ihan maksimit tuolla. Ja luen kiitos, nää riittää. Ei tarvi modaa niitä. Mut nyt sitten pakko esitellä herraan malli. Elikkä, no tää nyt on vanha tuttu. Nyt tuli tosiaan rakennettua kans tällään. Missä on näitä Salorannan Jere tuolla HRP:llä. Se tuli tänne vittuuleet. Sulla on vaan näitä alumiinimeisninkejä. Nää on sit semmonen, että toi Tina tuolla. Tina on lämmitty ja sit tulee yhtä puuta. Mutta silti nyt vedetään, joka on toi. Ja täällä on tosiaan sitten urttilaiset herraamalla. En oo vielä kerännyt vaan kirjoittaa, mitä kaikki tuotekoodit. Nähän piti rälläköidä tästä, että saa nää mahtuun tonne. Sitten mahtuu noin kuorinnatkin. Mut pakko sanoa, että on aika lelut. Aika lelut nää vurttilaiset. Verrattuna vanhat kunnon. Kyllä mä sanon silti nää on paremmat. No, mielipide. Mut 0,5 kabelska noille. Eli silloin otetaan 0,5 johdonpäätä holkkeen. Ai. Suhteellisen jytkökoro. 3-senttinen kaksikolo. Tiivis oveen. Takapuolella on vielä iridium ja vibro. Soitin pelittää äsken testasin ja rattipurkki toimii. Nyt sitten oikosulkee sit. Seuraavaksi päävirta. Tai siis tuolta tulevalta akulta tuleva virta tulee tähän. Tässä tuli tos kytkettyykin äsken. Se on tämän näköinen. Ja tossa on sitten hivelin. Eli sitten nää noin. Ja passu paikalle. Toki tuli mässääntyy nyt. Oi. Thank you.
Oi, oi, oi. Tilanne on nyt se, että kaikki toimii. Pientä niputtelua vielä. Eli pikakäynti. Tähän teen tän releboksen. Tää on ihan mallia. No ei oo mikään sähkökeskus, mutta ajaa asiansa. Elikkä piltemästä relesokkeleita. Ja niitä pystyy pinoon tolleen riviin. Eli ihan tuolla pohjalla on sit semmosen 8 lattasulakkeelle oleva sulakerasi. Ja kato tuos. Siellä pohjalla. Sitten jatketaan. Eli harmillisesti yksi Motonetin, hyvä mainos Motonetille, Eetu varmaan editoi tämän pois, mutta Motonetin yksi tällainen sumuvalo, kytkin oli paskana, niin siis sieltä lähtee laaseri, sieltä lähtee majakka, katsotaan kohta pihalla, etutyövalot, takatyövalot. Tähän väliin stereosysteemi tosiaan on ollut jo pidemmän aikaa valmiina, eli Lönkämakki sääti sen tuossa juuri ja aika hivi tuli. Oikeastaan törkeän hivi. Noin. Enää mikä on tehtävä, mä ajattelin, kun asiakas tulee hakee auton, mä yllätän sen ja naureskelen, kun katsoo tätä videoa, niin mä yllätän sen ja ajan Mersulla täysin ja Motonettia haen uuden tällaisen kytkimen. Se voisi olla ihan jepa temppu. Ja sitten on vielä tämä jännitennäytön kytkeminen. Ja sehän ottaa ihan tuolta akulta virran. Ja tästä tulee sitten URC3 on tuolla perällä, niin tää ohjaa supparia ja tää on niin koko master volume. Se siinä. Ja laserissahan on myös se laseri pois. Siinä on myös se parkkitoiminto. Eli kun lyödään valot parkiton päällä, kuten näkyy. Ja tossa on laserin parkit. Jahan, stereot lähti päälle. Kyllä. Sieltä majakka pois, etuvalot, takavalot. Ja laseri. Kyllä tommonen tarvii Mersunkin homma, on se niin uskomaton valo. Just tuolla parkilla. Oikee herrojen. Herrojen lamppu. Mut nyt pientä niputtelua, löydään tuo penkki paikalleen, käydään nopsaa siellä Motonetissa. Joo, tästä nämä loput rojut tonne noin paikalle ja katsotaan sitten lopputulosta. Ja tuolla todennäköisesti uusi kytkin paikallaan ja jännitennäytöt toimii. Ja nyt sillä välillä laitan tää akkulatauksen. Sitten lopputulema. Haluatko löydättää kohta valot pois? No. Akut latingissa. Kontti näyttää täältä. Tossa vielä vähän läjää, siihen tulee toi muovikaukalo. Mut tästä kun tosiaan avaan. Oi. Sitten katsotaan se. Noi on nyt siistitty. Tuolla on noita uusia vurttilaisia ankkureita, mikä oli niinku tän röihtin ehkä kovin juttu. Ja sitten semmonen rapajuoppo vitoukko, joka tässä on käynyt vittuulemassa, joka arvasen päivän niin opastutti semmosia one steppi kutisten jatkoi. Niitä on kattunut pelkästään tässä röihtissä. Siis niin kun teet kutosen reijän ja sitten lyö tommosen ankkurin sinne ja siihen saa nippusiteen. Tosi näppärä sydämi. Ja sisältä on puunattu kaikki. Loppuviikosta muuten informatiivinen juttu, niin tulee hankittua vurtin herran mallin. Masterin. Mikä se imuri oli? Mikä se imuri oli? Mikä? Se vurtin herroi. Vurtin herran mallin masterin vesiimuri. Eli jatkossa, jos kiinnostaa, niin tehdään myös näitä sisäputseja. Ja kuuluu tuohon aina roihtin päätteeksi. Ne saadaan siistit sisustat. Toi käydään nyt nollaamassa toi kuljetuapparin penkki irti, mutta siinä näette. En tarvi paskaakaan, niinkö sano? Ei tarvi paskaakaan. Eli tää toimii master volumena. Ja tää on supparilla. Noin. Sitten laseri. Majakka. Etuvalo. Takavalo. No kyllä on. Ja sininen meri täällä.
Ja kirvesmies Panta. Sitten ajatelkaa, kun noi tuli vedettyä noin vanteet vielä. Eli keltaisella röpelöllä. Jumalauta. Ja sit kun ne lyö tonne alle ja sitten tämmönen massiivinen, tai ehkä joku 40 profiili niihin. Ja sitten asiakas halusi vielä sitä samaa keltaista villityksenä, niin se olisi aika kova vetää tästä tuplaraidat yli, vähän niin kuin Audissa. Ja sitten vielä kontin perällä. Eipä jää ainakaan sitten huomaamatta tämä. Siis huoltoajan neuvohan tästä tuli. Tämä nyt ehkä olisi voinut olla kontin värinen, mutta se samainen rapajuoppa vitokuski oli käynyt hakemaan kaikki piltävän mustat huovat. Mun piti tyytyä tuohon tummaharmaaseen. Mut sellainen projekti, että oli ihan mukava, kun tästä oli tämmönen kokonaisvaltainen. Eli ensin lähettiin Ensin lähettiin maalauksesta ja sitten oli stereot, äänieristys, valoasennukset, mitä vielä. Tästä tuli oikeastaan tehty kaikkea, mitä ihmiskätösin osaa tällä hetkellä. Mutta seuraava projekti, ja se ootteleekin tuolla perässä. Eli ihan uusi Tesla Model X, äänieristys ja ehkä stereot. Niin, otetaan tää purkkiin ja siirrytään siihen.